Morjesta! Nyt ollaan lähdössä offroad-kisoihin Hirven Salmelle. Lähdetään katsoa millaista meininkiä siellä on. Meikäläinen on hommannut tämmösen Defenderin, mikä taustalla näkyy, ja me lähdetään ajaa sillä. Ja mekaanikko ajaa sitten suikalla. Mikä homma? Vehkeet pakaattuna pitäis lähteä. Jännittääkö? Ainahan se vähän. Kenen kanssa ajat? Arvon herran kanssa. Äijä kuljettaja. Vaihtelun vuoksi. Sä oot vähän tätä suikkaa nyt rakennellut. Sä oot tehnyt siitä ihan maastokykyisä. On se aika. Voisi olla parempi. Tällässä Defenderi tosiaan hommasi, ja niinku voidaan katsoa tästä, niin onkohan se meikällä nyt 1,5 kuukautta ollut, ja sitä ollaan vähän 4x4 partsin tukemana rakennettu. Siellä on tullut isommat renkaat, kaarilevikkeet, spacerit vielä, että saadaan renkaita pikkasen ulomaan. Katon on maalannut tosta, se oli ennen valkoinen. Siellä on korotussarja, uusi ratti sieltä löytyy, siellä on kaiken näköistä tehty. Ja otettiin ihan rekvisiitaksi maastopyöräkin mukaan lavalle. Trekki on siellä lavalla. Lähdetään etelään. No niin, ruvetaan olemaan niin sanotun kilpailukeskuksella. Ai että. Täällä on selkeästi järjestyksen valvojalla ihan niinku asianmukainen lätsä päässä. Kyllä. Oma Defe on tosi pajalla. Minkälaiset fiilikset? Hyvä. Tää on tosiaan meikä pikkuveli. Ja me ajetaan tiiminä. Melkein tiimiväritkin. Ruvetaan olemaan ilmoittautumis paikalla. Se nähdään tässä taustalla. Finland Trophy. Täällä on kaikki vielä ihan työt käynnissä. Kun starttaa kuun aikaa illalla nää ite kisat. Ja onhan tässä vielä aikaa. Kello on 1:50. Ei muuta kuin lähdetään leimaa auto. Ai sateri! Numerotkin kylkiin, mitä sanotte? Laitaanko tohon etureunaan vaan? Toivotaan, että tää lähtee hyvin pois. Tuolla ilmoittautumispisteellähän jaetaan tämmönen opas. Käydään vähän läpi perusjuttuja, aikatauluja. Ja sit pitää myös täyttää katsastuskortti, mutta meillä ei ole mitään muuta kuin oikein merkkiä tähän. Huom! Kielletyt varusteet poistetaan suluissa saha, kirves, moottorisaha. Joo, ei mennyt raivaansaan vielä lähes. Päässä katastamaan. Sen jälkeen se on perus pööpöily täällä. Ootellaan, että startti alkaa. Katsotaan, minkälaista pätkää tullaan saamaan. Miinusmerkkinä on se, että me lähdetään yötä vasten ajamaan. Tai kaikki oikeastaan lähtee täällä. Käydään katsoa sit, kun ukot painelee tuolla yön pikkutunneilla. 1-2 aikaa nukkuu vielä autoratissa. Hauskaa tulee. Kaikille järjestetään tänään ohjaa. Ei, me ajetaan yön läpi. Tai sillä tavalla, että me tullaan yleensä 5 maissa nukkumaan. Siihen asti niin riittää toimintasäde. Paljon siinä jos menee toppaan? Noin 70 litraa. Me ei se ihan verkaa. Me ollaan Saverin luokassa, me ollaan viihtymässä täällä. Me ei olla ikinä kilpailtu tosissaan tällä autolla. Tämä auto on ollut meillä 23 vuotta. Vähän safariluokatasoja selkeästi nostetaan tällaisella autolla. Ruvetaan katastaa vehkeitä kisaa varten. Ja siinä katsotaan kaikki jarrut ja valot ja vilkut, että toimii, että voi lähteä tonne tien päälle. Ja sitten, että kaikki on kiinni varmasti. Ja perussetit, että pääsee tielle ajamaan. Tuli hylkyleimalta. Me katastuksen yhteydessä laittoi meille tommosen jäljittimen tänne kiinni. Jokaisen rastilla pitää ilmeisesti lyö jotenkin tähän kiinni. Siellä luulit se oikeesti, että se on jäljitin. Siellä luulit, se ei ole joku jäljitin. No ei. Mua ajateltiin tehdä silleen, että ruvataan tuo penkipultti irti. Juossaan ne rastit läpi. Lyö jokaiseen leimat. Big win. Me ollaan jo eellä. Me katsomme rupes hieno säätää iskareet just tässä niinku pari tuntia ennen lähtee. Tarrat käy kauppassa. Jotenkin sit 5 euroa per tarra. Anna niin valvoja. Sanoitko se 63 oli autoilijat osallistunut tähän ja siihen vielä yleisö päälle. Ja jokaisessa autossa pitää olla vähintään 2 tyyppiä. Eli kuski ja sit apukuljettaja eli vinssimies sit sieltä kyytiin. Ja aika monessa autossa on myös 3. Eli takana sit yksi penkki sieltä tehty. Vähän niinku Megazonellakin tossa näkyy. Täällä on hyvä olla. Täällä sielu lepää. Sä meinaat siellä siellä kontissa sielu lepää. Kyllä. Ja ainakin Jussi oli täällä. 20 tuntia tuo kontissa, niin voi sanoa, että aika pehmosta poikaa huomenna. Nyt meidän auto jää tähän. Tästä sitten startataan 6:00. Se on Defenderi. Kyllä vähän isompaa putkea. Infotilaisuus lähdöstä ja porukka ottaa kuumeisena. Ennen kuin meistaatte, niin laittakaa johonkin siihen roikkumaan se, että se ei jää siihen pitkäksi siihen maahan. Siis kun tulee seuraava auto ja jää yli, niin sitten on
jossain. Huomitti jo tänään 23 asti auki. Nyt on alkuseremoniat pidetty. Tiedotukset erilaisista asioista, mistä muun muassa saa vinssata ja mitä jos puita kaatuu, niin mihin pitää ilmoittaa. Ja kaiken näköistä tällaista pientä. Tässä on vielä pikku tauko. Sen jälkeen kaikki lyö koneet käyntiin ja sitten lähdetään. Perinteitä kunnioittaa, me vetää tässä nyt yhdet makkarat tässä välissä. Eli 2x2. Haju 5x5. Maku 5x5. Katso karttaa. Punainen valo ihan vaan sen takia, että pimeänäkö ei mene. Täällä on aluetta aivan järkyttävästi. Pehkeet laturi ja kova ajo. Siellä tehdään stanssia. Mitkä on yleiset fiilikset? Auto ei enää kotia tavoite. Se on aika kunnianhimoinen tavoite. On. Nyt on räväkkää meininkiä! Jaa, sulla se näköjään tulee tää litranenkin. Onko nättiä homma? Tää on aivan mahtavaa. Ajettiin tähän sivuun ja ajateltiin pitää pieni ruokatauko. Täällä on kaiken näköistä. Maalaishyytelyä, Karjalan piirakkaa, nektariinia kylkeä, 1KPL Pepe Makee. Pystyt se syömään? Pistin, tällaisella niin sanotulla katuautolla, mikä on käyttöauto. Ei kehtaa oikein ajaa, tekee mieli sääli tätä vehettä. Siellä painaa 4x4 äijä. Ja me leikataan nötköttiä täällä, jollain tää tiesivussa oikein kunnon antimilla. Pitäis olla servetit kauloilla ja... Onks se hyvä? No. Pystyt se katsojille suositella hyytelylihaa? Pystyn. Ihan varmasti pystyn. Mekaanikkohan sanoo, että tää on kissanruokaa. Hän ei tollaista ainakaan syö. Ihan välitön. Nolla toleranssi. Kato, se kippaa hyvänä aikaa. Siellä on yksi utku tuolla, kato kontissa tuon puolella. Suzuki menee kuin kolmijalkainen koira. Lähetään koittaa ottaa rengasta. No niin, tultiin tähän taukopaikalle. Kilpailukeskuksen tän alueen näitä rasteja käytiin lävitte. Ajateltiin lähteä täältä työntelemään. Lähdetään täältä alas, tuolta työntelee suoraan ja ajetaan nuotiolle. Meillä on Kivikylän lihapullia tuolla autossa. Ne pitäisi paistaa pois. Kun ei tarvii niitä varaosia, niin me ajella sitä vaikka etuvetoon päällä lopulta. Kello on tällä hetkellä 5 aamulla. Nyt on meidän aika käydä nukkumaan. Sen jälkeen starttaa taas Defenderin ja lähdetään jatkaa. Palataanpa valosa aikaan. Huomenta! Pitäisikö lähteä ajan offroadiin? Oot se mediamies? En, mä oon eläkkeellä. Tämä siekkamattu hommas meikäläinen tykkää. Pystyy vähän sääliä ehkä auto. Kello lähenee kohta 1:30. 3 aikaa loppuu kaikilla ajot.